Mä lähdin ihan muutaman päivän päästä jenkkeihin ja sen takia mun täytyy vähän alkaa kasata tätä mun bagia näistä mun uusista kiekoista. Ja tää nyt on vielä aika alkutekijöissä ja mä en oikeasti tiedä, että mitä mä tuun heittämään, mutta mä luulen, että jollain tämmöisellä mä lähden ensimmäiselle treenikierrokselle. Mulla on puttiputtereina anodet, mulla on nää kovuusasteiltaan keskimmäiset. Ja mä valitsin nää, koska nää on suht matalat käteen ja lentää suoraan, mutta sit kuitenkin loppujen lopuksi feidaa, joten aika helppo hallita ja oletan, että kestää myös tuulta. Täällä on 2 heittoputteria. Miten mä voin sanoa tän? En mä voi sanoa näiden nimiä, kun on tällaisia. Apua. Okei, eli mulla on täällä 2 heittoputteria. Toinen on Envy, tää on suht vakaa. Sillä voi heittää sekin voi flexilähäreitä. Ja sit toinen on suora. Sitten mulla on täällä midareita. Mulla on nyt toistaiseksi ainakin niinku matriksi vakaimpana, tämmösenä perusmuovisena. Sitten mulla on Streamlinein Ekko, on suht suoraan, mutta mä epäilen, että tää kesemmällä sellainen niinku ylikääntävä. Ja sit suorina mulla on pari heksiä. Ja sit oikeesti alivakana mulla on tällainen Uplink. Ja tää niinku kääntää yli, heittää sen ihan miten vaan, joten ei varmaan ihan hirveästi käyttöä, mutta joissain tilanteissa ehkä pakollinen kuitenkin. Sitten nyt mulla on täällä 3 väylistä. Alivakain on tällainen Insanity. Mä oletan, että mä heitän täällä ehkä paikaltaan jotain hyssei ja ylikääntäviä. Ja sitten ehkä myös jotain niinku ylikääntäviä avauksia. Sitten vakaana on Tesla ja siitä välistä mulla on Crave. Aika suora, mut feidaa kuitenkin. Sitten mulla on täällä näitä leverimmisiä ja niistä alivakaimpana on Wave ja oletan, että heitän täällä sellaisia ylikääntyviä heittoja. Vakain on nää Lisoten suhtuudet timelapsit. Sitten mulla on Vanis. Vois luulla, että on tosi alivakaa, mutta nää mitä mulla on, niin on oikeasti aika vakaita. Ja mä luulen, että täällä pääsee pitkälle silloin, kun on tarve. Sitten mulla on Tracy, se on jonkin verran vakaampi kuin toi Vanis. Mä luulen, että se voisi olla aika sellainen luotettava ja paljon käytetty kesällä. Sitten mulla on vielä 5. No ei tätäkään kyllä voi lausua. Puhutaan. Tai sit mulla ei ehkä ole 5. Ja sitten tää 5 on sellainen, joka lentää suoraan ja feidaa. Mä nyt laitan nää tänne ja sit sanon vielä jotain. Mulla on nyt toistaiseksi aika paljon näitä moldeja täällä bagissa. Ja aikaisemman perusteella mä vähän luulen, että se tulee vähentymään sen takia, että mä saan joitain kiekkoja kulutettuja silleen, että saan erilaisia ihan niinku samoistakin kiekoista. Joten ehkä mä voin kesällä tehdä uusitun version tästä videosta.